Millä menee? Kyllä minä sanoin, että jos joskus on nautinto ajaa keleikalla, niin nyt on. Onko? Aivan käsittämättömän hieno. Vielä kun muistaa katella muutakin kuin tuota sinun niin perärekeä, niin on kyllä upea. Sieltä sitä tullut. Mihin matka? Mennään salaiselle kalapaikalle. Keltä tipsi? Täällä Jani tuota... Mitä siellä on? Kato, ei mahtunut edes kameraa. Eikö mahdu? Ei. No, tästä niinku kun lähtee, niin... Pitää mennä tänne. Joo, tämmösiä rautuja. Rautuja? Ja taimeni. On herranen aika. Molempia ja nyt kilot paukkuu kyllä niin, että heila... Miten siimat? Ne kestää. Okei. Okay. Ehkä. No niin. Lähetäänpä sinne. Lähetään. Syötiajan. Niin. Keittiössä. Ei pysty puhumaan, kun on ruokaa suhu. Ajaa. Ruokatava kunnia. Mm. On suun myötistä. Onko? Joo. Miten kalat? Vielä on aika heikkoa. Yksi nypläys jytkiksellä, mutta tuota, jotain että jää reunan. Ohi liian. Varma vesi. Tietovesillä on. Täällä ei ole isoja. Niin. Tää vaihtaa isommat uistimet. Mm. Pilikit. Pitää ruveta syömään. Mitäs sitten? Pääruokana on sitten tuota... Sydämen pysäyttäjä. Hoviruoka, lihapiirakoita ja sulatinjuustolle ja pikkusen maun vuoksi. American dressing. Dressing? Oo. Ja sinne onkin jo ajan säästämiseksi luikautettu tuota. Oliko kuuma? Joo! Millä lailla? Ah. Miten se voi grillissä olla? En minä tiedä. En minä, minä rupia syömään. Käymään Norjassa kattoo säätietoja. Tuonne huipulle. Täpä zoomata. Tai ei se nyt mene Norjaan, kun ei sinne saa mennä kelekalla. Mutta lähelle tuonne se aika ajaa. Ootapa tuon. Tuo huipun päälle. Missä se menee? Tuolla se menee. Säätiedot niin tietää, miten kalaa syö huomenna. Hyvin se syö näissä maisemissa. Tuonne meni justiin pari kelekkaa tuonne. Tuonne no, jonnekin tuonne. Reki oli perässä.
Ne meni tuonne varioon, ei siltä tule mitään. Siihen muuten paista aurinko, ei sitten kesällä, juhannuksena paista. Sieltä se tulee alas. Ei näy valo, ei valo osu tähän suuntaan, niin ei näy, mutta jossakin tuossa kuvan kohdalla se on. No nyt näkyy. Valo suurin piirtein jossakin siellä. Tai tuolla. No tuossa se näkyy kuvassa. Ei ole ihan lähellä. Summataanpa kauas normaali. Muutaman kilometrin päässä pölyttelee tulemaan. Sieltä tulla. Olen käynyt Pekka Poudalle soittamassa. Mitä Pekka Pouta sano? En kattonut vielä, otin vaan kuva. Piehkö näin itseäs jännityksessä? En tiedä. Ei ole tullut kilosta rautoa. Keli huononen. Keli huononen? Sen verran katsoin. Hyvä. Mm. Tai siis sehän on hyvä meillä. Oh. Alkaa isoa tulemaan. Katsotaan. No reijän kairaa, minä vaan. Haastavaa. Mikä, missä sulla on Aisa? Eikö tuo viip... Onko se siellä? No. Sä oot sinne sen laittanut talteen. Paljonko on jäätä? Se lupsahtaa. Paljonko on jäätä? Kauan ajattelit pyöritellä sitä. Onko, onko semmoista sanonta, että moottorikaarilla olisit jo läpi? Oho! Noin, 1,5 metriä vaan hurra. Ei. Mitä ootat? Kala. Kuinka isoja? Ei taaskaan mahu kameran, kun niis. Tää peru, ota minun tää peru, lait, noin, nyt voit, nyt näytäpä, nyt. Oo, nyt mahtu. Tämä kokonaan. Joo. Mun ei 2,5. Mikä siihen auttaisi? No min tukaa. Kyllä nyt alkaa kalaa tulemaan. Eihän tämä, no höyryä se. Maista. Jaa, se on rautu melko tuore, kun se menee tulolla mutta. Mitä nää sinä teet? Läski. Läski? Mihin se tulee? Vasta. Tuolla vähän tätä sivu tuolla pömissä. Tää siellä. Ruokaks. Siellä on vähän kaiken näkö. Onko kaakao? Missä? Kato, siellä on kannessakin kaakao. Kaikessa on kaakao. Kaikki on kaakaolla saturoitu. Mitä tästä opimme? Meillä on näitä kaakaota tuolla. Ai, me ei me opita tästä mitään. Niin, no, niin. Kyllä me ehkä niin. Laitatko nää suolaa? En ole laittanut. Laitatko sinä suolaa, kun se on tammattina. Hyvä suo, parempi mie. Ja onko se amuse puse? Onko amuse puse? Käännöksestä. Mihin minä käännän? Amuse puse, hä? Koki yllätys. Eikö keittiön terveys? Tämä vähän tuota. Knokkipastaa ja mitä tähän tulee? Vähän lihaksia. Siinä on ehkä ne... No niin. Tuun niihin läskistä, että pakko laittaa vähän lihaa. Pekonissahan sitä tunnetusti on. Sitähän on reilusti. Ja litra kermaa. Niin anteeksi, siis tämähän se on se sydämen pysäyttä. Ei se päivällä ollut, se oli salaatti. Se lasketaan salaatiksi se, mitä päivällä on syö. Joo. Siinä se on muuten hyvä. Amu se puse. Kuvaako nää videoita? Kuvaa. Kiroil. Jätä kuitenkin ruodot syömättä. Keittiön tervehys. Mitäs meillä täällä muuta täällä valmistuu?
siinä porisee semmoset ja tuolla, no tuo porisee ja tuossa ottaa tuommoinen ja tämmönen ja mitä se tuo kananmuni. Siinä on muuten hyvä. Ja katoppa, siinä on tuo pikkusen kätevät saappaat, niin toimii tämmöisenä niinku kuksatarjelualustana. Niin, tarjelualustana tuota. Oli suolakoulu. Eikö ollut? Jätin, kato ruoda. Jätit, imasit, söitkö nahat? No melkein, nuo on sinun jättäni. Niin onkin, kun minä keräsin ne sitä pois. Vien ne sinne ketulle. Niin. Joo. Den ruoka. Suoraan kattilasta se. Minkälainen moukka? Ei mitään tapoja. Niin. Ei. Jäikö muille mitään? Ei, minä syö yksin. Onko jäänyt hyvä?